taas saman tien. Muoti vetää heti vitosen. Ei paljon, ei paljon. Kalle 15 ja Kalle on viimeinen kierroksella. No niinhän se on. Hyvin Olli. 2. Lähtee hakee lisää. Jatkaa vielä. 4. Vielä ko. Jatkuuko? Ei 4. 4, ok. Avaa pystytti niinku meni. Saatana toi oli komea suoritus kyllä tänään. Auta Kalle veti kyllä nyt. Kyllä. Veti aivan kova. Kyllä. 10 ei oo nähtykään meinaa. 2. 10. Eli yhteensä. 10 yhteensä. Kyllä tässä vaiheessa, mutta... Kallella on se 15. Niin on. Ja se on viimeinen vuorossa koko Niin päivän. on. Niin onkin, se on viimeinen. Kellään ei oo tasattava enää Kallella. Mitä lähtee Lärppä tekee? Ja hakee lisää. Lähtee hyökkää. Kyllä. Vai! 8. Ja pöydästä yli. Ja Nyt sit. pöydästä yli. Anna tulla tänne näin. 17. Ei saatana, 2. 17. Lähtee hakee lisää. Vittu ahnehti! Kyllä vetää yli tän. Yli. Tänne näin. Anna tulla. Tulee yli. Yes! Yes! Mikä on nyt Kallen tunnelma? Kappas kehveliä! Tää on muuten videolla tää kaikki. Tilanne. Eli Jorma on vahvalla lähellä eikä Jope Zonin 0. Se on kova, mut se on piilokärki. tilanne, no niin. Seuraavana Hansberg, eikö vaan mikä sun nimi on? Siellä on 7. Yes, Vesa 7. kyllä. Jutikka 4. Lärvä 8. Joka on aina. Miten sä mokasit tän homman näin? Et se tulee Siellä hyvin. tulee liukuu yli. Ei Kallella kuuppa kestänyt. Ei kyllä moi. Mä olin vielä pahempi kuin meikäläinen. Älä luovuta. Ei, istu alas. Mä pelaan. Mä pelataan loppuun.